YH on välikoista. Meillä huomisena. Mitä? YH on välikoista. Mitä? Mä en oo kuullutkaan tollasesta. Siis... Voi hitto kinkku, minkä se menit tekemään. Nyt se on kuule sillä lailla, että sinä nostat sen persees ylös ja käyt etsimässä sen välikokeen alueen nyt tänään, heti. Hop hop, mene jo! Joo, no kukahan sit tietäis tästä? Mä en kyllä yhtään muista. Mitäköhän se Pölönenkin jälkeen saa? Niin inflaation synnystä se lähtee sitä liikkeelle, että tuotantoa ei ole ilmeisesti tarpeeksi kattamaan koko kysyntää. Miksi inflaation ongelma? No, just tuolta. Kato Venkku, perhana. Voi vittu se on tuolla ylhäällä. Tässä ei joutu juoksemaan. Voi vittu saatana porkkaa. Voi Kerava. Tää on pahempaa kuin Keravan kaupassa. Yksikin äijä vaan tää moka. Iso mietti joutuu kömpyyn tänne. Saa lyhyessä ei toimi. Venkku hei. Moro Kingu. Mä sain kuulla tosta yhden Keravan kollilta, että meillä on tällainen YH-välikoe huomenna. Mikä vitun välikoe? Tällainen välikoe. En mäkään aina oo kuunnellut noin tunneilla. Että miten sä näkisit, jos lähdettä settimään joku, joka tietää asiasta? Pitäis kuitenkin. En mä kyllä kauheasti jaksaa. Kove oli siinä sama kurssi. Okei, no kai mä lähden pinkoon tästä. Hei, kiitti sulle. Joo, ei mitään. Kiitti. Kiitti oikeesti. Moro, Korkki, hei. Moi. Morjes. Tiedätkö se huomisen YH-välikokeen koealue? No vittu Tänään, sori, mä vittu paskan housulla oikeesti tehdä. Niin mitä sä olit sanomassa? Muistatko se YH-koealueen, se välikokee? Joo, kyllä mä muistan, mut No mitä? Joo, mut se on mun kaapissa lappu. No kaukkuna tuo avaa se. Nankeko tullut uusia kuvia? Kauan sulla on aikaa? No mulla alkaa se tunti niinku 5 minuutin päästä, että... No... Kyllä mun tässä menee ehkä se joku puoli tuntia, et älä vaan siinä, et tässä kauan mene. No, mä tuun sitten vielä ensi tunnin jälkeen siitä.
vittu vähän kyllä himaa tän jälkeen. Tunne helvetti omaan toi kaappi! Perinteistä ei tingitä! Mut ei toi Reetta saattaa tietää kysy siltä. Okei, kiitti sulle. Näkemisiin. Ei, se on Sale sit musaluokassa sitten! Vad helvettan är det rappen här? Ei huolen häivää, päivä on huoleton. Filosofia. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Moi. Mitä? Reetta, hei. Hei! Tuomas, miten menee? Ei tässä muuta mitään, mutta nuo portaat alkaa pikkuhiljaa vituttaa, kun niitä joutuu kiipeä kuin sikahäissä. Saatanan portaa. Niin, tiedätkö sen yhteiskuntaoppialueen huomisen välikokeeseen? Joo, se oli jotain 100 sivulta eteenpäin. Et sä sit yhtään tarkemmin osais sanoa? Hei, all you need is love, man. No, kerrot sä sit mulle, kuinka paljon tarvii rakkautta, että pääsee kokeesta läpi? Viisaus on jasun meissä. Aiot sä tosiaan jatkaa tätä keskustelua biiseen nimellä? It's my life. Kiitos. Kysy Immoselta, se varmaan tietää ja muista, että huomenna taivas lyö tulta. Hei, eikö sun pitänyt lähteä himaan? Mitä sä täällä teet? Mä tulin vaan kysyä yhtä juttua tästä. Kuule sinua! Mä lähtisin meneen, et sä haluut turvaas! Niin erottista. Sulla kävi jätkä tsägä. Kiitos. Mene sinne. Immonen, mun piti kysyä sitä. Seis! Istu siihen tuolille. Sellaista tänään. Naiset komettelee ja puolet on pöydässä. Herra Immonen! Niin, tiedätkö siitä YH-koealueesta mitään? Joo, se kerran, mutta et sä abi. Se tosiaan väittää, että Lumon lukion abi lukis kokeeseen. Ei varmasti, eikö teidän periaatekin ole jotain, että rahalla tai lihalla?
Joo, kyllä mä tästä niinku ajattelin vähän lukasta siitä. Tuomas. Siis, mua ei yhtään häiritse se, että sun esseet tulee aina myöhässä. Mua ei yhtään häiritse se, että sä jäät kotiin nukkumaan, kun sua ei huvita tulla kouluun. Mutta on aika vaarallista yrittää lähteä kusettaa tollasta. Siis mä yritän ihan oikeesti lukea sen ja kokea sen. Sit sä tuut väittää tollasta. Tiedän, mutta jostain syystä mä uskon sua. Mut mä en tunne YH:n koealuetta kyllä, että YH on tosi. Mutta mä tiedän, kuka tietää. Vastaus löytyy painisalista. Okei, kiitoksia teille. Palataan asiaan. Seuratkaa jätkää. Ei. Katsotte ihan järjestänyt. Tää on ollut niin omituinen päivä, että tiedätkö te mitään siitä YH-koealueesta? Kyllä outoa, että se on rakennettu vaan tohon noin keskelle. Sitten olisi voinut tehdä vaikka semmonen pyöreä tai sijainen muoto. Tuossa on vaikka vähän semmonen vettä valuva tyhmä. Frank! Kinkkunen missä? Pero ¿cuál quinco? Yo no sé que tú hablas, cojón, pero ¿cuál? Pero, ¿dónde? ¿Por qué estamos aquí? ¿Dónde yo soy? Yo no comprendo nada. ¿Cuál quinco? Que tú no comprendes que yo no hablo finlandés. Pero ¿por qué? Puta madre mía, pero ¿por qué estamos aquí? Pero ¿quién yo soy? ¿Y qué cojón tú haces? ¿Qué tú quieres? ¿Qué tú quieres a mí? Pero yo no comprendo nada. Joo, se on tuolla noin. Kiitos Frank. Kiitos. On. Voi pyhä sylvi! Ai mitä? Saitteko te sen selville vihdoin? Olet vaarassa. No jos on saanut tietää sitä koealuetta, niin kyllä. Ymmärrätkö mitä sä oot mennyt tekemään? Siis, vatsa... Nyt sä kuolet!
Corsa 845. Aamulla. Matka siellä Kippikseen on pitkä ja kivinen.